Oikein okay, hyvää päivää. Meikäläinen on tosiaan Sniipuuks. Mä sain viimeksi tosiaan Messin pakasta. Mä myin sen vähän liian myöhään ja sain siitä vaan 3,6 miljoonaa. Ja siitä miinus verot, niin tuolla on 3,427 miljoonaa. Ja nyt on Team of the Season Most Consistent pakoissa. Ja mä ajattelen, että sillä pakkoja, että mulla on 3 miljoonaa jäljellä. 427 000 mä käytän suunnilleen tänään pakkoihin. Toivottavasti saataisiin tänään joku Team of the Season. No niin, tässä lähtee 15 000 niin pakkaa ei skipata sitä vielä. Ja sieltä tulee Leonardo. Eli ei mitään. No niin, ja nyt lähtee. Sieltä tulee Dante, Bayernin entinen tähtipuolustaja. No niin, nyt tulee kakunon pelaaja Wayne Rooney. Tästä tekee varmaan enää mitään saa. 7 tonnia minimi, 17 tonnia maksimi. näköjään minimillä. Katsotaan, jos saisi myytyä sillä. Tämän pakon jälkeen ollaan avattu puolet pakoista. Vielä ei ole tullut mitään muuta kuin ruuni. Ja se, mikä erikoinen, nyt tulee kaka. Eli ei vieläkään mitään. Taas ilmanen pakka kuitenkin. Tapa käy vielä 200 tonnia jäljellä. Ja sieltä tulee Douglas ja Wilshire, eli ei mitään. No niin, josko nyt tulisi mitään. Sieltä tulee Xabi Alonso. Siitä ei kuitenkaan saa yhtään mitään. No niin. Ja sieltä tulee eka Inform. Ja Team of the Season samaan pakkaan. Inform, anteeksi, Sif, Rafi, Rafael ja Team of the Season Classia samaan pakkaan. Molemmat on aika huonoja, varsinkin tuosta klassista saa yhtään mitään. Mutta Team of the season silti aika paljon tämä Rafael myy, mutta ei, ei, tätä saa myytä sitten yhtään millään. Eli tämä pysyy täällä klubissa. Samoin klassi, sitäkään, sitäkään ei saa myytyä. Mutta sieltä tulee kai Team of the ja samalla myös Inform. Ihan jees pakka kuitenkin. Kuitenkaan en ole itse koskaan sanonut ennen Team of the season ja Informia samasta pakasta. ihan jees pakka. Pata, tätä sieltä tulee. Atsuu. Eli ei mitään tulee Andrea Pirro, Listainer ja Williamson. Niistä ei saa kuitenkaan yhtään mitään. Ei skivata tätä myöskään. Sieltä tulee Enzo Perez ja Carrillo. Toistaiseksi viimeinen pakka lähtee sitten tästä. Ja sieltä tulee pakka ja Tosik. Ja nyt lähtee sitten viimeinen pakka, mitä tänään avataan. Sitten on noin 3 miljoonaa jäljellä tämän jälkeen. Eikä se tule mitään, se tulee Kongdokpia, Hesee. Ja tällaista tosiaan yksi Team of the season saatiin, yksi Second in Form, eli Team of the season classie, ja lisäksi Second in Form Rafael. Ei mikään paras pakkaavaus, mutta kuitenkin Team of the saatiin. Mä voin avata lisää pakkoja, tietenkin myöhemmin noilla kolmella miljoonalla. Itse asiassa mä voisin avata noin ilmaispakat, niitä tuolla on vielä. Noin kultapakat ei tuosta bronssipakastu kuitenkaan yhtään mitään. Tää tulee Bayer -puku. Ja sit vielä toi toinen pakka, ja sieltä tulee CM sitä Mut joo, tosiaan ihan ok pack opening, saatiin se team of mitä mä lähdin hakemaankin. Mutta ei mitään rikkoista tappiolla jätiin tästä, mutta mä rahoitin tämän pakkavauksen lähinnä tällä messillä, jonka mä sain viimeksi pakasta. Jos et ole katsoneet vielä sitä videota, niin kattokaa ihmeessä, mä jätän vaikka linkin descriptioniin. Ja joo, ei kai siinä muuta. Tuossa on tosiaan kolme miljoonaa, milloin mä tuon vaan myöhemmin pakkoja. Sitten kun tulee tiimatti sisin ja lalikatiimahti sisin ja tällaista, jos piditte videosta, niin painakaa jo tykkäysnappia, niin kanava. Se on nyt meikäläisen puolesta, morjens!